Ilmariakin on tuossa pahoin eri. Ottaa Speedway-pyörin ryhmän. Pitäis ottaa sen TV-kameroiden zoomi oikein. Vittu pitäis olla kyllä sellainen kunnon. Tavallinen videokamerakin, niin se ois aika lähellä. Korpela johtaa. Mäkinen perkele. Leivolalta lähti jo vähän peräpeltiä, niin on. Volvo käy kolmella. Tuossa kohtaa kuulostaa tai jotenkin moottoriveneeltä. Jaha, nyt kun meni Mäkinen keuliin. Juuri ja juuri. Mäki on saanut eilen taas, niin se menee hyvin raullisesti. Joo. Mäkinen? Niin. Varmaan. Varmaan. Ei vaan mäkään luule, ettei vittu, eikä saa tänään. Hyvä Matti! Vittu toi kauheaa. Joo. Juho vetää taas kätensä paskaksi. Joo, ja huomenna heti vemppaa aloittaa. Ei. Siellä tuli vähän kosketuksia Leimuolalle. Mäkinen on omaa luokkaa. Matsa lentää. Matsa liikää. Volvo meni hienosti luis. Jaha, Leimola ottaa Korpelan kanssa tapaa.